No niin, tulipahan käyty kasvainen ilmiö siellä kaupassa, tuossa kun tultiin mökiltä, niin olisi ostettava retro mersumies mukki. Retro mukki. Katsotaan yhdessä kaikki, niin monesta oikein on. Mersu perkele, niin kuin ne sanoo. Noin. No, se kiinni jostain pohjasta. Noi, hei, siinä. Mersumies. Ei huono. Tämähän on oikein hieno kaffibuki. Mersu retromies. Leasing in the Finland. Näihin kuviin ja Mersusi tunnelmiin.